Moi! Mä aloin tekemään niin YouTubeen, eli tänne videoita. Tänään juuri keskiviikko. Niin, että alan tekemään. Mä vaan kysyisin, mitä te haluaisitte, että mä tekisin videoita, minkälaisia Little Pet Shop videoita mä voisin tehdä teille. Vaan kysyn, että mitä te haluaisitte, että minä videoaisin. Siis, niin. Mä äsken tein tuossa 2 videoa, mutta niistä tuli mun mielestä aika tylsiä, että mä haluan, että te tykkäätte niistä videoista, niin mä aion sitten tehdä semmosia järkeviä ja kivoja videoita. Mut eiköhän tää ollut nyt tässä. Mä aion tehdä huomenna vai joku päivä, kyllä mä ehkä tänäänkin kerkeen vielä tehdä pari videoa kerkeen ehkä tekemään. Tänään YouTubeen, mutta en lupaa mitään, että tekisin mitään. Joo, tässä oli minun nämä asiat. Hei. Nähdään vielä tänään. Siis en tiedä, nähdäänkö. Mitä mä selitän, en mä tiedä.